Moi! My name is Emmy, and I teach Finnish online at Finking Cap. In this video, you will learn the weekdays in Finnish and a few sentences to go with them. In some examples, you will hear a version in both standard Finnish and a version in one variety of spoken Finnish. This video is part of my online courses available at thinkingcapclub.com, where you will find the same video, but it comes with some interactive exercises. Maanantai. Tänään on maanantai. Tänään on maanantai. Maanantaina. Minulla on Suomen kurssi maanantaina. Mulla on Suomen kurssi maanantaina. Tiistai. Onko tänään tiistai? Onks tänään tiistai? Tiistaina. Tiistaina menen hammaslääkäriin. Tiistaina mä menen hammaslääkäriin. Keskiviikko. Keskiviikko on viikon paras päivä. Keskiviikkona. Onko sinulla paljon töitä keskiviikkona? Onko sulla paljon töitä keskiviikkona? Torstai. Sopiiko torstai sinulle? Sopiiks torstai sulle? Torstaina. Tavataanko torstaina? Tavataaks torstaina? Perjantai. Perjantai sopii minulle. Nähdään silloin. Perjantai sopii mulle. Nähdään silloin. Perjantaina. Nähdään perjantaina. Nähdään perjantaina. Lauantai. Tänään ei ole lauantai. Tänään ei ole lauantai. Lauantaina. Haluatko mennä lauantaina elokuviin? Haluatko mennä lauantaina elokuviin? Sunnuntai. Sunnuntai on viikon hiljaisin päivä. Sunnuntaina. Sunnuntaina sataa. Thank you for watching. If you like this video, I would love it if you could give it a thumbs up or share it with a friend. And of course, if you'd like to get notified of new content, subscribe to my channel. See you in my next video.